Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Heti tähän alkuun taas kerron, että jos olet kiinnostunut tämmöisestä luonto- ja ympäristöaiheisesta sisällöstä ja roskien keruusta ja roskatalkoilusta ja näkemään, että minkälaisessa hurjassa kunnossa meidän erityisesti kaupunkiluonto on, niin olet oikealla kanavalla. Tervetuloa mukaan. Kanava täytti juuri 1 vuoden ja meillä meno sen kun kiihtyy. Me on useita vuosia tehty jo porukalla tätä samaa roskien keruu- ja roskatalkoiluhommaa. Ja tehdään edelleenkin, koska työt ei ole vielä loppunut. Aivan hirveästi löytyy maastosta ja luonnosta roskaa. Ja sen aiheen parissa ollaan tänäänkin. Eli tänään kun kuvaan tätä videota, niin on tämmöinen hyvin pilvinen huhtikuun alun sää, mutta maa on ihan paljas, eli ei ole mitään takatalvea tässä päällä tällä hetkellä. Ja meitä pitäisi olla tänään tulossa isompi porukka kuin mitä aikaisemmilla tämän kevään roskatalkoilla on ollut. Oikein kiva juttu, oikein mahtavaa, jos kaikki pääsee, ketkä on ilmoitellut pääsevänsä. Katsotaan, kuinka monta meitä sitten lopulta on roskia keräämässä, mutta me ollaan tänään taas täällä Malmilla ja mennään jatkamaan sinne samaan paikkaan tai oikeastaan siitä samasta paikasta vielä eteenpäin, missä on aikaisemmilla viikoilla talkoiltu ja sinne, minne me ei ole vielä ehditty sinne niin pitkälle eteenpäin, niin mennään tänään siinä, koska siellä on paljon roskaa ja nyt kun meitä on isompi porukka ilmeisestikin tulossa, niin kaikille riittää kivasti hommia sitten ja odotan innolla, että pääsen näyttämään sen loppusaaliin sitten, että kuinka paljon roskaa kerätään tämmöisellä isommalla porukalla. Mutta sen pidemmittä puheitta. Kieli on näköjään täällä, kun on viileä ilma, niin vähän vielä solmus, mutta ei se mitään, kyllä ne kielen kannat tästä aukenee. Ja tosiaan, niin tuolla mä näenkin muuten jotain muovia, mä käyn nappaamassa sen pois, kun mä olin niin hyvissä ajoin tuossa tapaamispaikalla, että mä kerkeen täällä vielä pyöriä ennen kuin talkookaverit tonne tulee, mutta menen heitä sitten tonne tapaamispaikalle vastaan. Ja tuollakin on muuten tosi vanhaa roskaa. Ottakaas, mäpä näytän, napataan toi yhdessä. Eli mä otan tosta muovit, mitä tuolla näkyy, muuten täälläkin on. Tätähän rupesi heti täältä löytymään. Eli tossa oli joku tommonen muovi, mutta sitten täällä näkyy tämmöstä ja tommosta. Mä otan nyt vähän lähemmäs tohon, niin mä saan sit laittaa ne tonne jätesäkkiin. Mutta kattokaa, tuolla, tossa. Mä napsin nää täältä pois ja tuollakin näkyy joku muovi. Niin mä napsin nää tästä pois ja sitten lähden tonne tapaamispaikalle. Sen pidemmittä puheitta. Ihanaa, kun olet mukana. Kiva, kun olet löytänyt kanavalle. Jos tykkää tämmöisestä sisällöstä, niin klikkaa kanavatilaukseen. Ei maksa mitään, mutta tuo somessa näkyvyyttä meidän vapaaehtoistyölle. Niin tästä lähdetään taas kohti tämän päivän seikkailuja. Ei muuta kuin let's go. No niin, tässä paikalla, missä mä kuvasin äsken nuo aloitussanat, niin mä jäin tähän nyt keräälle roskaa. Ja täältähän löytyy taas vaikka mitä. En sano kaikkea ääneen, ettei vaan nyt video mene hylkyyn, mutta löytyy tommosia tietynlaisia vanhoja lasten leluja. Sitten tää on varmaan jostain vanhasta sellaisesta vappuhuiskajutusta irronnut toi. Mutta sitten täällä oli kaiken näköistä vanhaa lääkepurkkia ja metallia ja sitten sekaroskaa tossa ja lisää tuommoista lassia. Ja sitten löytyi tämmönen vanha rikkinäinen toki, koska se on tänne maastoon, kaivoin sen tuolta. Ei ehkä ole arabia, mutta joku tämmönen kukkakuppi, kahvikuppi kuitenkin, niin sen kaivoin tuolta ylös. Ja olisihan täällä vaikka mitä, mutta nyt mun täytyy lähteä tuonne tapaamispaikkaa kohti. Mutta ihan tyytyväinen on siihen, että kaikkea mielenkiintoista löytyy jo heti tästä niin kuin alkupisteeltä. Että joskus myöhemmin sitten lisää, mutta nyt mä lähden tuonne meidän tapaamispaikalle. No niin, me ollaan lähdetty liikenteeseen. Meitä on 9 tänään mukana. Ei vitsi, siis voi olla, että tämä saattaa olla koko kauden ja vuoden ennätyskin jopa, ei tiedä, mutta siis 9, aivan ihanaa. Ja
Joo, nyt me ollaan menossa tonne eteenpäin talkoopaikalle. Täällä itse asiassa rupesi ripottelemaan vettä. Et toivotaan, että tämä ei hirveästi ylly vesisateeksi tämä, mutta yksittäisiä pisaroita tulee kyllä. Että katsotaan, saa nähdä, miten käy. Mutta joo, tästä me jatketaan. No niin, mä näytän, me ollaan nyt tämän näköistä. Tämä oli sitä aluetta, missä oltiin edellisellä videolla. Tämä. Sitten tuolla toisella puolella metsikössä on ihan hirveästi vanhaa roskaa, eli toivon, että mennään sinne, koska nyt kun meitä on näin iso porukka, niin me saadaan sieltä ihan hurjan paljon pois kaikkea. Siellä ihan näkyy paljon kaikkea. Mutta sitten täällä, kevään ensimmäiset sinivuokot, talkookaveri bongas täältä. Ja näkyisiköhän, miten ne näkyisi siihen kameraan. Tuossa on kumminkin näkyy 3 nupullaan olevaa. En ole tänä keväänä nähnyt, siis vaikka huhtikuun alku, niin en ole nähnyt yhtään sinivuokkoja, enkä myöskään leskelehtiä. Enkä olisi nähnyt kyllä näitäkään, jos ei talkookaveri olisi ne bongannut. En tiedä, näkyykö ne miten siihen videolle, mutta ihan nupullaan olevia tommosia, niin aivan ihania. Voi että sentään. Mutta me jatketaan roskahommien parissa, niin koska niiden takia me täällä ollaan, niin ei muuta kuin hommat jatkuu. No niin, me ollaan täällä nyt kohteella. Täällä on tosi paljon vanhaa roskaa, mutta täällä näkyy, että miten tätä on varmaan jotain tälle alueelle on käyty tekemässä. Onko ne kaatanut täältä näitä puita vai mitä? Mutta täällä on niin kuin tämän näköisesti silppuuntuu tätä muovia täällä. Kattokaa, näkyykö siihen kameralle. Eli tämän näköisesti. Mä kuvaan nämä vielä still-kuvana, niin mä kerään ne sitten ylös. Kattokaa, minkä näköisesti täällä. Niin ihan tämmöistä silppua. Tällaista. Ja tätä on täällä vaikka kuinka paljon. Voi hitsi. Täällä lisää erilaista muovia, mutta nämäkin silppuuntuu täällä. Eli tollasta. No niin, talkookaveri löysi tämmöisestä, joo, nämä on niiltä ajoilta, kun on ollut puhelinkortteja. Eli tuolla päin, ei se nyt auta, mutta näytinpäin nyt kuitenkin, että tuolla päin on ollut semmoinen alue, mistä on kerätty paljon niin kuin 90-luvun roskaa, niin siellä on ollut näitä puhelinkortteja, näitä mä oon ottanutkin talteen silloin, mutta tää on ollut oikein tämmöisessä niin kuin kuoressa täällä, niin tällaiselta ajalta. Mutta joo, mä rupean tossa nyt ottaa noita kauhean näköisiä, noin pieneksi silppuuntuvat muovit. Voi ei. Ja tuolla näkyy lisää. Kuvaan tästä, että minkä näköistä tää alue on. Täällä on vaikka mitä vanhaa. Mikäs tuollakin näkyy? Ei se oli tommonen pieni vaan. Mutta tää on ihan sen näköistä, kun tässä olisi ollut joskus jonkun talon perustukset, mitkä olisi sitten kattokaa, täällä on tämmöistä vanhaa muovi, vähän niin kuin jostain ämpäristä tai lelusta tai jostain, mutta tämän näköistä, ja kyllä tää siltä vähän näyttäisi, että ne varmaan tähän rupeaa rakentamaan, kun tää on tämän näköisesti myllätty. Ja sit nää jäis kaikki nämä roskat tänne alle, mutta no hyvä, että meitä on näin iso porukka, niin otetaan mitä saadaan. Ja sit mua kyllä vähän kiinnostaisi mennä nyt tonne, kun mä arvaan, että siellä on paljon roskaa, mutta otetaan nyt se, mitä tästä saadaan. No niin, kuvataan. Tästä talkookaveri on löytänyt täältä tämmöisiä pieniä eläimiä, muovieläimiä. Eli toi on varmaan lehmä tai mikä nyt onkaan, ja sitten tämä toinen, onko tämä susi vai koira vai mikä. Joo, se on ihan innoissaan. Tämä on niinku kevätlaitumella. Tämä on niinku me, lehmä innoissaan kevätlaitumella. Kuin roskan kerääjätkin keväällä. Silloin kun yksi jalka katki, muuten tuolla voi... voi ei. Ja sitten tämä, tää on myös liikkuvainen kaveri.
Sekin näyttää ihan, kun se naurais. Eli sillekin on kevät tullut. Ihanaa. Noin tommoset, näkyyköhän ne siihen mitenkään järkevästi siihen. Kai ne jotenkin ehkä näkyy. Tommoset löytyy. Jes, mahtavia löytöjä, voi että. Mä en ole löytänyt mitään supermielenkiintoista nyt tänään, mutta vielähän tässä ehtii. Tätä muovia jää tänne. Kyllä tää on ihan hirveet, kattokaa. Tällaista silppua on täällä vaikka kuinka paljon. Oho, ei ehkä osunut siihen näin. Tämmöstä. Mikäs tuolla kurkistaa? No muovia. Se tipahti. Joo, mut tämmösiä. No niin, mä tulin tuolta äskeiseltä alueelta tänne tähän metsikön puolelle. Täällähän näkyy heti vaikka mitä. Tuolla näkyy rikkinäinen lasipullo. Mä otan sen kohta. Tuolla näkyy tollasta, tossa näkyy tollasta. Sitten täällä oli joku tosi vanha toi oluttölkki. Karjalan. Kattokaa miten vanha. Aivan puhkiruostunut. Laitetaan se tonne. Mutta tän näköistä metsikköä. Täällä on tosi paljon vanhaa roskaa, niin napsitaan näitä täältä pois. Tuolla näkyy lisää. No niin, mä oon täällä metsikössä. Ja täältä löytyy kyllä ihan hirveästi kaikkea vanhaa. Katso, tossa mä vedin jotkut, onko nuo vanhat sukkahousut. Tuolla menee muuten lentokone menee nyt, ne tulee vähän jylinää. Jotkut vanhat sukkahousut, mitkä liekkää. Mut sit täällä on niinku muovi, sit tuolla näkyy. Mut tästä tämmönen muovi. Sit tuolla. Tätä vanhaa muovia on täällä ihan hirveästi. Ja tää niinku tosi pahasti hajoaa mikromuoviksi. Katsotaan mikä tää on. Tää on joku varmaan pekonipakkaus tai... Hei, tässä on vielä vuosi. Ahaa. Mut kattokaa, tää ei ole tän vanhempi, vaikka tää on näin huonon kuntoisen näköinen, niin viimeinen käyttöpäivä 15.5.2022. Eli tää ei ole kuin 4 vuoden takaa. Laitetaan se tonne roskikseen. Eli se ei ollut sen vanhempi. No sitten ei ole varmaan tää viereinen muovikassikkaan. Mikä tää on? Tää on Tokmannin pussi. Eli kun tää on ollut tässä maan päällä, niin hajoaa ja sitten väritkin lähtee noista muovipusseista. Mutta katsokaa tossa, tuolla. Eli täällä on ihan hirveästi tätä. Otetaan toi. Tosta nyt. Voisi sitten täällä saa varoa silmiä, ettei tökkää noilla oksilla silmiä. Mutta mites mä pääsisin täältä nyt hakemaan? Tuolla näkyy. Ja ahaa, täältä löytyy. Hei kattokaa. Vanha viina. Ahaa, mutta tää ei ollut kuin puolikas. Missähän se toinen puolikas on? Toi. Puolikas vanha viinapullo. Oho, laitetaan se tonne lasi- ja metallikassiin. Mutta missähän se toinen puolikas on? Mitäs täältä löytyy? Missähän se toinen puolikas mahtaa olla? Eli täällä olikin nyt metallipurkki. Tutkitaan sitä kohta. Mä heitän sen tonne. Ja ahaa! Hei! Nämä on niitä samoja, mitä löytyi viime kerralla. Rettigin tämmönen metalli. Heitetään se ton lähemmäs pussiin, kun täällä on niin hankala kulkea täällä. Mikäs tämä on? Tää on joku tämmönen muovin puolikas. Vitsi, että täällä on muuten vaikea mennä eteenpäin. Silmiä täytyy varoa. Eli
No, tossa ei ole mitään erikoista näytettävää. Mutta nämä oli näitä Rettigin metallipakkauksia. Näistä on yleensä löytynyt siis niitä kansia. Ne on ollut parempi kuntoisia, mutta nyt on parilla kerralla löytynyt niin kuin muutakin osaa näistä purtiloista. Joo, tämän näköistä täällä on, että täällä on vähän haasteellista mennä eteenpäin, mutta hyvä, että saadaan näitä muoveja ja muita täältä pois. Tuolla näkyy vielä joku musta muovi. Tuolla, sinne mä menen seuraavaksi. Mä menen sinne saman tien. Otkas. Saadaan se ja sit mä pistän ne tonne pussiin. Voi vitsi, kun täällä saa kyllä varos silmiä. Täällä täytyy varos silmiä, että ei satuta ettei oksa tökkäse silmään. Sitten oli toi seuraava tuolla. Tuolla toi. Mikäs tää on? Ahaa, täältä täällä olisi Wilhelmin makkarapaketti. Onko siinä ei ole chili-sulatejuusto. Siinä ei näy näköjään noita päiväyksiä, harmi kyllä. Ja sitten täällä on näköjään styroksia, vaikka kuinka paljon. Mun täytyy nyt hakea joko noin roskapussit tai saada talkookaveri tänne lähemmäs tosta. Joo, mutta tämän näköisissä maisemissa siis ollaan. Eli täällä on tämmösiä luonnonystäviä ollut. Tultiin tuolta Rytekystä ulos tänne ja täällä on niin kuin nyt sitten grilli, vanha pulkka, mutta me ei kyllä ehkä, no onneksi meitä on tänään monta, että katsotaan mitä me saadaan vietyä pois, mutta niin. Joo, täytyy katsoa, että mitä me saadaan vietyä pois. Talkookaveri löysi täältä puun karahkan alta tommosen liskon. Mikäs lisko se nyt oli? Sisilisko. Ehkä. Varmaan, ehkäpä. Niin siellä se on ihan horroksessa vielä ja paikoillaan, mutta laitetaan sille sitten se puukarahka päälle takaisin suojaksi. Niin tulee sitten ulos, kun aika on kypsä ja kevät aurinko lämmittää, niin mahtava luontolöytö. Tämä on ehkä just sitä, miksi me tehdään niin kuin näitä hommia. Että jos joku kysyy, että miksi te keräätte roskaa ja miksi te kuvaatte roskaa ja mikä on teidän toiminnan tarkoitus. Me ei olla todellakaan ihmiset ainoita, niin kuin, jotka täällä ollaan. Että täällä on eläimiä ja muutakin luontoa. Siellä on yksi tommonen pikkukaveri, joka toivottavasti saa vähän puhtaammassa luonnossa elää täällä ainakin sen aikaa, kunnes kaupunki rakentaa tämän alueen ihan täyteen. Mutta ihan superhyvä löytö. Ihana, pieni, voi että. No niin, me on ihan törkeä määrä roskaa kerätty tuolta nyt sitten 9 hengen voimia. Nyt kasataan niitä tuolla jo kasaan, mutta täällä oli osa talkookavereista löytänyt ihan tämmöisen maastokaatiksen täältä, missä on siis kaikkea tämän näköistä. Vanhaa, täällä näköjään vanhaa rikkinäistä ämpäriä, muovia, valintatalon muovipussia, vanhaa Flora-margariinipaketin kanta. Sitten sieltä avautuu joku, mikä hyvä kesäkauppa, K-Marketin pussi. Semmonen. Sitten tuollahan kurkistaa lasipullon osasia. Ja tuolla lisää. Ja sitten siellä on onpa muuten siinä, odotas mä menen tästä ohi. On nimittäin nyt talvisaappaalla vähän kokoa, jos oikein näin. Katsotaan. Niin ja täällä on siis yhden talkookaverin näin täyssäkki. Mutta näinkö oikein täällä, että on hieman kokoa. Tai onko tää joku kalossi taas?
joku tosi vanha. Katsotaanpas, tutkitaan tätä pieni hetki, kun laitetaan hansikas käteen. Noin. Ja mitähän täältä muuten kurkistaa lisää? Niin, muovia. Muovia tulee tuoltakin. Aha. No, on silläkin. On sillä kohtaa. Tää on ihan tämmönen kalossin näköinen. Joo. Aikamoinen. Heitetään se tonne kuvattaviin. Ja täällähän on ollut löytämässä lasia ja metallia, mutta nyt mä en tulekaan tänne hänen apajilleen sen enempää. Muuta kuin tosi vaarallisia tällaiset. Siis todella vaarallisia. Sieltä vanhaa ämpäriä, vanhaa oluttölkkiä, lisää vanhaa puhkiruostunutta oluttölkkiä, pulloja, vaikka mitä vanhaa. Joo, heillä oli täällä tämmönen ja siinä on joku vanha vihreä, ihan ehjäkin vissiin vielä. Eikö se oikein, onko se limupullo vai ainakin semmoinen limsapullon kokoinen? Joo. Onpa kiva. Nätti, vihreä. Tosi kiva. Kato, jos saat ehjänä otettua. Jees, mutta siis tämän näköistä. Mä otan tästä vielä still-kuvaa sitten. Niin, puhdas suomalainen luonto, eikä ku. No niin, meillä on roskatalkoot tullut päätökseen ja tänne jää paljon myöskin sellaista roskaa, mistä laitan kaupungille ilmoituksen, että tulisivat noutamaan nää täältä, mitä me ei lähdetä täältä nyt rajaamaan pois. Mutta sitten jos katsotaan näitä meidän päivän talkoosaalista, tässä näkee mitä 9 ihmistä saa aikaiseksi. Eli en edes yritänyt laskea näitä säkillisiä tässä. Eli noi läpinäkyvät muovisäkit on sekaroskaa, vanhaa sellaista. Kattokaa, täällä on kukaan jonkun sukkahostisysteemit. Eli kirkkaat säkit on sekajätettä, valkoiset pienemmät säkit on lasia ja metallia. Mutta sitten jos katsotaan näitä, että mitä, niin tänään oli oikein makkara- ja sinappipäivä. Eli tuolla on nyt monenlaista makkarapakettia, ihan tosi monenlaista, ja monenlaista sinappia, mätitahnaa, grillikamaa. Sitten täällä on vanhaa roskaa, eli näitä Rettigin näitä. Sitten Flora-paketin kansia. Tää vanha viilipurkki, mikä löytyi tuolla. Sitten C-kasetteja, vanhoja leluja, sukka, kyniä on ollut, puhelinkortti, sitten tämmöisiä vanhoja lasipulloja, mitäs muuta, vanhoja maitopusseja ja fariinisokeripussi, rekisterikilpi, kaikkea sekalaista sälää näissä. Nyt ei tässä jaksattu kyllä kaikkia näitä avatakaan tuohon näkyviin, mutta ihan tätä samaa roskaa tämä on. Ja tuossa oli toi vanha lääkepullo. Ja mitä näistä nyt taas voi sanoa? Ihan hirveetä, että tämä kaikki roska on ollut tuolla luonnossa, mikä me on nyt kerätty 9 hengen voimin pois, mutta hyvä, että ne on nyt kerätty pois. Tämmöistä tällä kertaa. Me lähdetään nyt tästä raahaamaan näitä tonne roskiksille, siis todellakin raahaamaan. Ja ensin katsotaan, mitä otetaan noista talteen. Tuossa on semmosia talteen otettavia. Niin mainitsinko muuten C-kasetit tuolla. Ja sitten siellä oli jonkun kenkä oli, ja sitten täällä jossain oli myöskin toisenlainen kenkä vielä, mutta noita on niin paljon noita säkkejä, että ehkä tässä on nämä tärkeimmät kuvattavat. Niin tämmönen päivä, ja näissä maisemissa täällä oltiin. Linnut laulaa ja joo. Mut sellaista. Ja ei kai tässä muuta. Mulla on täällä lehtiä
hiuksissa, mutta se kuuluu ehkä vähän asiaan. Mutta hei, kiitos kun olit mukana taas tälläkin videolla ja ota kanavaan tilaukseen, jos et vielä sitä olet tehnyt ja tykkää ja kommentoi ja jaa kanavasta tietoa muillekin, niin saadaan tätä meidän vapaaehtoistyötä näkyväksi, koska onhan se nyt ihan hirveetä, että meidän luonto näyttää tältä niin kuin oikeasti. Mutta täältä huhtikuun alun, eli pitkän perjantain meidän menestyksellisistä tuottelijaista roskatalkoista, niin ei muuta kuin nähdään seuraavalla videolla ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Roskaprinsessa ja talkookaverit kiittää ja kuittaa. Moikka moi!